Mutta todella tällä tavalla niin yhdessä työstämällä me ollaan sitten niin päädytty näihin kaikkiin asioihin, mitä me ollaan sitten kirjattu ylös tonne meidän strategiaan. Ja uskotaan, että kun jokainen saa osallistua ja pääsee vaikuttamaan, niin sillä tavalla me saadaan myös ihmiset sitoutumaan ja innostumaan siitä tekemisestä ja sillä tavalla me sitten varmistetaan myös sitten meidän tavoitteiden toteutuminen. Erityisen mielenkiintoinen oman yhtiön kannalta niin oli tämä, miten tuotannon henkilöstöä voidaan ottaa mukaan ja miten viesti pystyy tavoittamaan heitä. Ei ole säännöllisesti sähköpostin ääressä tai vastaavaa, niin se oli tosi antoisaa kuunnella, miten Vaasa on tätä asiaa hoitanut. Ja toinen oli myöskin se esimiesviestinnän tärkeys. Ei varsinaisesti uusi asia, mutta niin kuin asia, mitä säännöllisesti pitää vaan jaksaa muistuttaa. Ne oikeastaan päällimmäiset. No, henkilökohtaisesti nyt monen vuoden aikana henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että esimiehen kyky kertoa strategiaa ja lisätä arvoa siihen omalle tiimille on tärkein asia strategian onnistumisessa. Mun mielestä keskeistä onnistumiselle on se, että henkilöstö otetaan mukaan, tehdään yhdessä, mietitään yhdessä ja sitä kautta sitoutetaan ihmiset niihin